Ihastu osuustoimintaa -sarja on laskeutunut Lapinlahdelle. Ollaan Pappilan navetassa, joka näinä päivinä toimii näyttelytilana, ja kuten kuvasta näkyy, niin tässä ollaan tilassa, jossa nykyajan koululaiset pääsee katsomaan sitä, että miltä koulunkäynti on ennen vanhaan näyttänyt. Meillä on nyt tarkoitus puhua siitä, että PS-juuret ovat juuri täällä Lapinlahdella. Ja jos tämä kivinavetta, missä me nyt ollaan, on rakennettu 1902, niin ihan samoihin aikoihin, ihan vain vuosi, kaksi myöhemmin, niin sitten tänne avattiin myös osuuskauppa, osuusmeijeri, osuuspankki, osuuskassan nimellä toki silloin. Täällä oltiin hyvin varhaisessa vaiheessa aktiivisia osuustoiminnassa. Ja Raija tietää tästä paljon. Mikä sut on saanut innostumaan yleensäkin tutkimaan tätä Lapinlahden historiaa? Ehkä omana kouluaikana minulla oli innostavia historiaopettajia. Ja sitten kun mä muutin tänne paikkakunnalle perheemme kanssa 1985, niin jollakin tavalla halusin ehkä kotiutua ja tietää, millekä paikkakunnalle sitä oikein on asettunut. Ja vähitellen minut pyydettiin Lapinlahti-seuran toimintaan mukaan, ja sitten tämän paikkakunnan historia alkoi kiinnostaa minua, ja siitä se sitten alkoi se minun historiakipinä, että olen tehnyt opastuksia ja ollut kertomassa halukkaille aina siitä asioista, mistä tiedän. Onko tuo Lapinlahden historia ja osuuskaupan historia, mistä myös tiedät tosi paljon, ja osuustoiminnan historiasta tältä alueelta, niin onko se sellaista tietoa, mitä ihminen voi mennä jostain tietystä paikasta etsimään, vai onko se sitten teidän osaavien ihmisten mielessä ja jotenkin vaan niin kuin kerrottuna tarjolle? Se historia on joku pisara siellä ja toinen täällä, että minuahan harmittaa, että Lapinlahti on kulttuuripitäjä, mutta meiltä puuttuu pitäjähistoria. Mutta onneksi meillä on ollut semmoisia ihmisiä, jotka on kirjoittanut niitä omia muistelmia, ja aika moni muistaa vielä vanhoja tapahtumia, niin me on yritetty haastatella ja kerätä niitä tietoja yhteen. No aina hieman mielenkiintoisia tapahtumia, kun ruvetaan historiasta keskustelemaan, niin sitten aina se omakin tietomäärä lisääntyy joka kerta, kun jonkin kanssa keskustellaan asiasta. Lapinlahden osuuskaupan historiata, siitä on tehty 100-vuotishistoriikki, mutta semmoista paikkaa, mihinkä sitä voisi mennä tutkimaan, niin tarkemmin ja arkisto ei ole olemassa. Ainakaan meillä täällä Lapinlahdella. Minkälaiset ihmiset oli siellä? Ketkä allekirjoitti Lapinlahden osuuskaupan, eli siis oikeastaan PS:n perustamiskirjan? Minkälaisia ihmisiä siellä oli mukana? Ketkä olivat ne, jotka ensimmäisenä lähtivät? Säännöt laativat 2 tilallista, eli Pekka Tikkanen ja Juhani Jääskeläinen, ja sitten oli opettaja Väänänen Martikkalasta. Mutta sitten ensimmäiseen väliaikaiseen hallitukseen puheenjohtajaksi tuli merikapteeni Ulrik Stenbeck. Ja hänen sai kaverikseen sitten hallituksen paikallisen proviisorin, asemapäällikön ja 3 tilallista. Eli aika monen ammatin edustaja oli siinä hallituksessa sitten. Ja tästähän me juteltiin jo aikaisemmin, että on jännä tämä merikapteenikuvio, että Lapinlahdella merikapteeni, no niin, mikä hänet toi Lapinlahdelle, olisi kiva tietää. Kyllä, ja toiko hän samalla sitä osuustoiminta-aatetta tänne? Voidaan vaan spekuloida, tarkemmin ei tiedä. Just näin. Rannikollehan se kuitenkin ensin tuli osuustoiminta-aate, ja täällä oltiin sitten heti siinä ensimmäisessä aallossa, kun vähäväkisten osuuskauppa oli Turkuun perustettu, ja heti seuraavana vuonna tänne. Ja väläytit sitäkin ajatusta, että onko Liekkö merikapteeni on voinut käydä ihan Englannista asti hakemassa osuustoiminnan syntysijoilta tätä, että aika herkullisia spekulaatioita sinällä. Ja se, mä kyllä arvostan niitä sen aikaisia lapinlahtilaisia ihmisiä, että he on lähtenyt mukaan tutkimaan. Heillä on esimerkiksi maataloudessa, he on ollut hyvin neuvontatoiminnasta kiinnostuneita, ja he on lähtenyt kehittämään tätä Lapinlahtea, että se 1900-luvun alku on ollut tosi voimakasta kehittämisen aikaa Lapinlahdella. Ja en tiedä, onko nykyinen talkoohenkikin sitten sieltä peräisin, että yhdessä täällä tehdään aika paljon kaikenlaisia tempauksia ja juttuja. Minkälaisia samankaltaisuuksia sä oot löytänyt siltä ajalta siihen, mitä osuuskauppatoiminta tänä päivänä on? No samankaltaisuuksia esimerkiksi on ollut se, että säännöt kun on ensin laadittu,
niin sehän on tehty silloin 1902 lokakuussa. Minusta on ollut yllättävää, miten äkkiä on päästy toimeen, eli kauppa on avattu jo sitten tammikuussa 1903. Ja kun tutkii sitä historiaa, niin aina 4. vuosittain on pidetty osuuskunnan kokous. Ja sitten hallitus on ollut, joka on ollut 6-jäseninen, on valittu. Ja sen tehtävänä on ollut sitten hoitaa niitä operatiivisia päätöksiä, mitä on. Ja sitten toinen asia, mikä kiinnitti huomiota, oli se, että alkuun tietysti jokainen jäsenhän maksoi osuusmaksun, joka oli sovittu olevan 15 markkaa. Ensimmäisenä vuonna maksettiin 5 markkaa silloin, kun liityttiin jäseneksi. Seuraavana vuonna 5 markkaa ja sitten 5 seuraavana vuonna 1 markka. Ja tällä haluttiin, että jokaisella vähän väkiselläkin on mahdollisuus liittyä osuuskaupan jäseneksi. Eli osuusmaksu pidettiin matalana ja se kerättiin. Ja samoin sitten niistä ylijäämävoitoista tai edellisen vuoden ylijäämästä niin sovittiin maksettavaksi esimerkiksi vuonna 1920 niin 2% osuuskaupan jäsenille ja 1% kaikille ostoja suorittaneille edellisvuoden ostolippujen perusteella. Eli sillä tavalla minusta hyvin ne osuustoiminnan juuret, ne elää nykyäänkin. Ja kun PSS:kin näinä päivinä puhutaan paljon just monessa toiminnassa tämmöisestä edelläkävijyydestä, niin on sitä edelläkävijyyttä ollut silloin yli 120 vuotta sittenkin ja silloin nimenomaan. Ja sitten kun ajattelee, että tämä osuustoiminta-aatehan on hyvin elävä ja se on hyvä, koska se elää vieläkin. Kyllä, niin moni aate on kuollut. Juuri näin. Monet perusasiat on ihan samoja. Et vaikka maailma on muuttunut niin paljon, mutta se jo, että miksi osuuskauppoja perustettiin, minkä takia sitä lähdettiin tekemään koko osuuskauppaa, johtui siitä, että ihmiset yhdisti voimia, että ne sais parempia tuotteita halvemmalla. Ja sehän on periaatteessa ihan sama yhä edelleen tänä päivänä. Ei siinä ole mitään muuttunut. Etsittiin yhteistä hyvää. Juuri tämä, yhteistä hyvää. Yhdessä tekemällä. Ja tuolla sinunkin, että sä pystyt näkemään myös sen historian ja että minkälainen vaikutus sillä on tämän päivän toimintaan, niin se, että sä toimit myös siellä PS-hallintoneuvostossa, niin varmaan tuo semmoista niin kuin toivottua ja tärkeää perspektiiviä myös niihin keskusteluihin, mitä siellä käydään. Kyllä. Sehän on aina otettava huomioon, että liiketoiminnan pitää olla kannattavaa. Mutta sitten, että me pitää sitä kaikkien asiakasomistajien etua tärkeänä ja että jokaisella asiakasomistajalla on se yksi ääni, että miten demokraattisia me ollaan, niin se on hyvin tärkeää. Ja sehän on vielä huomioitava, että sittenhän Lapinlahden osuuskauppa fuusioitui Kuopion osuusliikkeeseen 1922. Eli kuitenkin sitten niitä huonojakin vuosia oli, investointeja joututtiin tekemään. Eli sitten lapinlahtelaiset tulivat siihen tulokseen, että tarvitaan niitä isompia hartioita. Ja sen liittyminen oli kyllä siinä mielessä hyvin järkevätä. Hyvä. Tämä oli antoisa oppitunti, niin siirrytään eteenpäin. Siirrytään. Se oli sillä, että aina oli oliko teillä 2 järjestäjää? Oli, ja sitten aina niiden pitää siivota luokka ja sitten kaikki oli paikallaan ja se oli jotenkin hirveän hauska. Joo, ja tossahan nyt sitten noita valokuvia. Katsotaanpa niitä.